Lapset, ootteko hetken hiljaa? Mä pidän tässä pienen puheen Alpoja. Veli Alpo Lintula, hyvä ystäväni, yli 20 vuoden ajalta. Perussuomalainen puolue on viime puoluekokouksessa myöntänyt sinulle perussuomalaisten korkeimman huomionosoituksen, perussuomalaisten viirin. Näitä on alle 100 myönnetty koko puolueen historiassa. Sinä ja Onni Hiltunen saitte tämän kunniaosoituksen silloin. Et päässyt silloin paikalle, Onni sai omansa silloin. Nyt on järjestänyt täällä onneksi Eila niin, että se onnistuu luovuttaa sinulle tänään täällä Sodankylässä. Onnittelen sinua ja kiitän sinua siitä suuriarvoista työstä, jotka olet tehnyt meidän puolueen hyväksi kaikkina näinä vuosina. Kiitoksia Alpo, voimia sinulle vielä ja ei me sulla päästetä eläkkeelle, vaikka tämän saatkin. Ole hyvä. Tämä ei ole mikään totinen tilaisuus, tämä on iloinen tilaisuus. Otetaan sellainen hyvä. Joo. Hieno. Tämä on hymykuva. Joo. Joo. Kiitoksia vaan tästä huomioonosoituksesta. Mutta kyllä se näin on, että enää mietiltä jätä sillä tavalla, että pääsit minusta eroon. Se on semmoinen homma, että tuosta mennään kuule siihen jäämeren tiehen. Ja se ei puutu mitään muuta kuin kisto. niin. Joo. Että mie kyllä annan sulle läksyn sillä lailla, että me olen 90 alkanut tulisi ajamaan tätä rattaa tänne pohjoiseen. Näin. Ja nyt ollaan semmoisessa tilanteessa, että Sodankylän asti se aina pitää. Ja sinulle annetaan semmoinen tehtävä, että sinä huolehtivät tämän. Ja jos lupautut siihen, että sinä huolehtivät, että se, ne kiskot tulee tuohon, niin minä lupaan kanssa, että minä lähden ehdottamaan. Mutta en muuta. Joo, minä teen parhaani aivan varmasti, että se toteutuu. Joo. Nyt hienoa. Tällä. No niin. Kiitoksia Alpo ja onneksi olkoon. Kiitos.